Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, kuinka paljon maailmankaikkeudessa on tähtiä? Jos nykyisellään väitetään, että linnunradassa olisi 200 miljardia tähtiä ja galakseja on löydetty tähän mennessä noin myös se suurin piirtein 200 miljardia galaksia avaruudessa. Mutta tämä on lienee vasta murto-osa, että siellä on löytämättömiä galakseja, varmasti viisinkertainen määrä. Että kyllä sen saa melkein sitten suoraan kertoa, että 1000 miljardia galaksia kertaa 200 miljardia. Jos oletetaan, että yhdessä galaksissa olisi 200 miljardia tähtiä, mutta galaksien koko vaihtelee aika paljon, että siitä ei kukaan varmaan mene sanomaan, että kuinka paljon se keskimääräinen olisi. Mutta meidän galaksissa on se 200 miljardia ja naapurigalaksissa Andromedan galaksi, joka on huomattavasti suurempi kuin linnunrata, niin siellä lienee ehkä 600 miljardia tähteä. Ja nyt jos tämä multiversum-teoria pääsee voitolle, että multiversumeita olisi miljardeja, siis muita avaruuksia. Ja jos oletetaan, että siellä on samankaltaisia tähtijärjestelmiä, että on galakseja, jotka ovat kierteisgalakseja, eli ne pyörivät hitaasti ympäri, akselinsa ympäri, kuten nämä meidän avaruuden galaksit. Ei ne pysy mikään paikallaan, vaan ne pyörivät akselinsa ympäri, kuten maapallo ja kuten myös aurinko. Ja myös aurinkokuntakin pyörii taas oman akselinsa ympäri. Niin kyllähän siinä tulee monta liikevoimaa samanaikaisesti. Mutta nyt tästä laskutehtävästä, että taitaa olla niin suuri luku, että pystyykö mikään tietokone sitä laskemaan, jos lähdetään nyt sitten kertomaan, että olisi siellä multiversumissa miljardeja näitä avaruuksia. Ja jokaisessa yhtä paljon tavaraa kuin meidän avaruudessa. Niin mikä se tähtien määrä voisi olla? Mä luulen, että se on niin suuri luku, että se ulottuisi maapallon ympäri monta kierrosta. Ja nollia olisi niin paljon, että mikään tietokone ei sitä pystyisi laskemaan. Siihen menisi miljoonia vuosia. Sellaista tietokonetta ei vielä ole tehty, että tämän nollan luvun pystyisi laskemaan. Mutta nollia sinne tulee hirveä määrä kuitenkin. Mutta tässä nyt yksi kotiläksy. Laskekaa tämä nyt sitten yhteen, eipä muuta.